Disruptio ja innovaatio on mun mielestä oikeastaan kaksi aivan eri asiaa. Siinä mielessä, että innovaatio parantaa sitä, mitä meillä jo on, mutta disruptio tekee sen tarpeettomaksi. Me ei voida enää rakentaa sitä uutta tuotetta tai palvelua niiden vanhojen rakenteiden varaan, vaan meidän pitää keksiä ne uudestaan. Ja se on iso mahdollisuus löytää jotain aidosti uutta, kun uskalletaan ajatella tarpeeksi isosti. Se, mitä vaaditaan, että disruptoidaan, niin pitää ymmärtää aidosti, että mitä ongelmaa me ollaan ratkaisemassa. Me ei aina tulla ajatelleeksi, että mikä se meidän tarkoitus olikaan. Ja se kaikki lähtee siitä purposesta, että mikä on se tehtävä, mitä varten me ollaan olemassa. Ja kun sen löytää, niin mä uskon, että siihen asiaan löytyy paljon erilaisia ratkaisuja. Ja nyt pitäisi keskittyä siihen, että ymmärretäänkö me meidän paikkamme ja voidaanko me aidon oikeasti auttaa ihmisiä ja sitten disruptoida joku ala.